Nyt kun on käyty läpi monenlaisten eri reissarityyppien tarpeet, on kulinaristia, chillax-matkaajaa, joka viihtyy subtrooppisten aineiden vaikutusten alaisena, on extreme-mekkiä ja vaikka mitä, niin mitäs täällä sitten on tarjolla seksituristille? No, siihen palaan aivan tuota pikkua. Tervetuloa tänne kaikkein irstaisimpaan pyhäkköön, mitä tästä kaupungista löytyy. Tänne menee mies, tänne menee nainen. Tyllyssää ja sovinnaista, mutta eipä huolen syytä. Nimittäin, tässä kopissa on nimittäin miehille erittäin hyvä suunnittelu tehty. Nimittäin tähän on porattu 12 sellaista 10 mm reikää, joista avautuu täysin esteetön näkötila. Naapuri koppi. Valitettavasti homma toimii toisinkin päin, mutta siitä ei pidä lannistua. Itse olen täällä nähnyt lukuisia hyviä pilhardeja, karvahattuja, tuheroita, toosia ja torspoja. Eli tänne kannattaa tulla tsiikaamaan ne Ylivieskan karvaisimmat pilhardit. Tässä näette hamarin pyhimmän salaisuuden tanssilavan. Se avattiin vuonna 1920. Vihittiin käyttöön. Sen silloinen kunnanjohtaja Kyösti Kallio oli paikan päällä. Hän vihki samppanjapullolla koko lavan. Tässä täällä näemme jäljen, missä tuota samppanjapullo osui. Korkki sijahti tuohon. Ja tuossa on vielä näköjään pullon korkkikin jäljellä. 35 vuotta täällä saatiin rauhassa tanssia, kunnes 1955 kunnanjohtaja Kyösti Kallio päätti ottaa lavan omiin käyttötarpeisiinsa ja perusti tähän kebab-kioskin. Kioski toimi noin vuoden verran, kunnes elintarvikevirasto otti yhteyttä ja sanoi, että häränlihaa ei saa myydä kebab-lihana. Toiminta lakkautettiin, Kyösti muutti Helsinkiin, ryhtyi presidentiksi ja kuolikin pian saapuessaan kotikonnuille Nivalaan, tuupertui junaan asemalle. Kunnanhallitus kielsi kebabin myymisen koko Hamarin alueella. Tanssilavat toiminta lakkautettiin ihan vain sen takia, ettei tulisi enää uusia väärinkäytöksiä kebabin myynnin suhteen. Tämä lankunpätkä tässä on uusittu vuonna 2003. Täällä kasvaa myös villiaroputkaa, erittäin suosittua nuorison bilehuume. Sitä me emme tohdi maistaa. Tuota itse asiassa me voitais maistaa sitä. Mä voisin maistaa. Mikä voisimme ottaa joo, siitäkin? Mä voisin ottaa tuota niin... Me olemme kuulleet tästä aika pahakin juttua. Joo, mutta... Katsotaan nyt miten... lehdet tästä, eli... Katsotaan nyt miten... Setten setting, eli tästä yksi lehti. Ei paha. Viime kertahan kaikki muistavat viime kerran, kuinka joo, siinä kävi. Tässä nyt on vaan vähän isompi putti. No, mun mielestä tää nyt... Ja tämä putti tietääkseni laskee mereen tuosta kalahissin lävitse. Toivotaan, ettei samanlaisia vaikutuksia nähdä tänään kuin eilen. Pahasti näyttää nyt siltä, että nuorison käyttämä bilehuume alkaa vaikuttaa. Ystäväni Iikka tuolla pulahti jokeen. Ilmeisesti huumeen vaikutus ei ollut niin pitkäkestoinen, sillä mies on edelleen tässä, eikä ajautuneena merelle asti, kuin viime kerralla kävi Kettukalliolle. Minkälaisilla fiiliksillä? No, kyllä mulla on semmoinen olo, että mä oon tässä jonkun aikaa ajelehtinut, että... Hirveän paha tekee kiveeksille tähän. Bilehuumeena toimii kuitenkin. Toimii. Lähdetäänkö jatkaa? Lähdetään jatkaa matkaa. Tässä kuvassa näemme Kyösti Kalliolta jääneen leivärippeet. Valettu pronssi. Se on valettu pronssi, se on semmonen Kyösti Kallion monumentti. Monumentaali. Mitä sä oot mieltä, pitäisikö mun ajaa? Mulla on vielä vähän päässä huippu. Mä oon ottanut koko reissun kaljaa, että... No kai se on sitten parempi, että mä ajan.